Oli vuosi 55 kun hihnalle päädyin. Olihan se siisti kunnes niskani jäätyi. Siitä alkoi omituisten sattumusten sarja. Pansion tyylin käteen jäävä bissejä ja harja. Me kesän vuokrattiin se valtava saunalautta. Valuteltiin satamaan sit Alparannan kautta. Perille jo päästiin, mut joku sen tais todeta. Onhan tää nyt kometa. Yllättävän nopeita lautta olikin jo satamas. Kerättiin kamat, muistas pizzaan kuuluu ananas. Me siis minä, sinä, Sepe sekä Lehtinen. Sepe siihen heitti, et jätkät nyt hetkinen. Meidän messi on päätynyt jotkut tuijat ja henkat. Piti paljustakin pestä. Pois sen muijan menkat, eihän tässä auta. Kun edelle lähtee kittaa. Varjan on satanutta, portserista mittaa. Tiskintä tilataan, peräkana märkää. Meidän pöydässä istuvaa vitu janosta härkää. Hei mitäs vittuu, Sepe tuolla nyt sekoilee. Ihan landespeiden tyli on teineille enkoilee. Äkkiähän se baari-ilta aamuksi jo kääntyy. Keput tilaukseen, tässä vaan ihan tosissaan nääntyy. T2 jatkosarja, outoja sattu musten. Pansion tyyli, hoidetaan hommat josten kusken. Toinen toistaan väsyneenpää, josta sohvalla lepää. Voi pikkuhiljaa ois syytää uuteen päivään herää. Aamupaljuun pitäis varmaan tulille laittaa. Jälkiliukka saatais sitä miehille maittaa. Pottua paljussa kaljulin kanssa. Taustakäpiöt huuteli nyt janssa danssaa. Sehän kuitenkin yllätti miehen kuin miehen. Vedenpinta vulvahti paljussa sienen. Ja se johtui sit kun tyttö työnsi korvaani kielen. Sori jos tää pilasin nyt jonkun hyvän mielen. Vähät siitä, kaikki paljon onnea laulaa. Jeltsin kiertäjä lyö, velisen otsan iso naula. Mitä siitä hyvä hurmost, enää pysäyttämään. Katset kiertäjä pääpäivästä mielipide, se on tänään lurit kiinni. Eikös jo ryhdytä optimoimaan? Todellakin luuritkin tästä ja noin vain. Ajo soimaa, mut ei kande vetää roina tai koittaa hoitaa. Mitä oskiloivaa hoppoja tai mikä mäkään on ketään neuvoo.